No niin. Et syö. Tikkari. Sitten kaivetaan jostain timeri. Vaikka Googlen. Mä voin laittaa. Mä laitan täältä. Siinä oli valmiiksi 5 minuuttia. Ei vielä. Noniin, siellä onkin tosissaan niin kuin taustalta kuuluu niin valmiiksi laitettu 5 minuuttia Googlen timerissa. Se tietää mihin tätä pönttöä käytetään. Ai että. Monts koville tossa. 9 miljoonaa skovilleen. Iskä, sä tuut pyörtymään. No se on hyvä. Lasit pois, niin eivät hajoa. On valmiin painaa toisella kädellä. Noin. Onko tulinen? On tulinen. Näytä sit kädellä kuinka paha. Ai ettien että niin kuin sanovat. On seikin ollut noin pahassa tilanteessa. Tässä on nyt semmonen, että on hirmu iso tikkari näin pienen miehen suuhun. Iskä, sä et pysty 5 minuuttia. Sä kärsit jo nyt. No on melkein 1/5 jo mennyt, ei tässä mitään. Syö koko tikkari loppuun. Eihän nyt tommoista rahaa voi tuhlata siihen, että... Sanoo mies, joka ei yhtä pientä namia viitty syö. Niin. Seuraavaksi kun mulla on karkkia, mä otan sen karkkipussi ja sit kun kaveri kysyy karkkia, mä annan sieltä tommosen dead bite. Iskä, kuulet sä hyvin? Vielä kuulen, on aika... Älä missään nimessä pure sitä. Nyt tää vessanpönttö räjähtää. Jotta paperia johtoon alkaa. Kaksi minuuttia mennyt. Ai saada. Iskä, et sä vois hävitä, kun sä oot vetänyt chiliä niin paljon. Seuraavaksi Nagamorit-siivet. Mennään syömään. Onpa sairas. Kohta on mennyt 3 minuuttia. Mä menen.
Pitäisikö syödä tikkari kokonaan? En syö. Voi helvetti. Uskallatko purastaa sitä? En uskalla. Kuulet sä hyvin? Kuulen. Enää minuutti. Sulla tapahtuu samalla lailla kuin iShow Speedillä, se hyppi ja pomppi ja hakkas pöytää ja kaikkea. Kohta tulee sun elämän pisimmät 30 sekuntia. Huhhuh. Nyt alkoi pisimmät 30 sekuntia elämästä. Kuulkaa pojat herkkua. Tämmöistä kuin joka päivä sais. Ai 15, 14. Mä sit alan laskea 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Näetkö sun kieli? Mitä ihme? Tää? Sä söit oikeesti. Noinko paljon sä ehdit syödä? Huhhuh. Sulla on räkä. Sulla on tää punottunut. Sulla tuli allerginen reaktio. Otetaan vähän jogurttia heti. Ei, mut sulla tuli allerginen reaktio. Kaulaa. Huhhuh. Mitä ihme? Vanhaa jogurttia. Liekkö noin? Se kai oli siinä. Joo. Kiitos.